Tervehdys Kaustisen nuorisoseurasta. Me opetetaan tässä nyt muutama tanssi kolmen videon verran ja täällä mulla on tänään tanssimassa, taitaa olla yksi Mini-Ottonen, Lyydia ja sitten täällä on Pikku-Ottosia, Aatos, Helmi ja Elina ja yksi Junior-Ottonen saatiin mukaan ja sitten meitä on pari Emeritus-Ottostakin tässä Iran kanssa. Tässä lauletaan ja soitetaan. Ja ensimmäisenä otetaanpa semmoinen kiva lämmittelylaululeikki kuin Lintu lensi oksalle. Tällä me tavataan Aata tuolla lasten teltassa aina meidän Ottosten tanssiworkshopi. Ja kattokaapas tänne päin, teki muistattekin jo ehkä. Ensin lähdetään etsimään sitä ystävää, eikö niin? Lähdetään taputtelemaan käsiä, eli lintu lensi oksalle, lauloi niitä näitä. Lintu lensi oksalle, lauloi niitä näitä. Voi vapaasti kulkea tilassa. Sitten etsitään ystävä, eli pari itselle. Ja jos on pariton määrä, niin totta kai voi kolmestaankin siellä pyöriä. Sitten lähdetään pyörimään parin kanssa. Siinä pyöritään menemään. Siellä löydettiin ystävä, mennään molempiin suuntiin, ennen kuin täällä muistaakseni pyörin. Ehkä. Ja sitten tulikin se hauska on olla. Heitellään käsiä, hauska on olla, kun löysin oman kunnan. Eikös vaan näin. Ja sen jälkeen pyöritään täällä kyynärpumppu pyörimässä myötäpäivään. Käden voi laittaa tuonne myötärölle ja sitten toiseen suuntaan. Ei haittaa, jos nyt siellä vapaanakin heiluu se käsi. Hyvä. Kokeilkaa sitä tanssia, niin me Onnin kanssa tässä lauletaan alvarasta. Tuoni tänne viereen. Lähtekää sitten lentelemään.